Ovatko ajatuksesi vielä MM-pokaalin luona? No ei tietenkään ole enää. Onko isoin kunnianosoitus valmennukselta sinulle päin kisojen aikana se, että olit ratkaisuottelussa aina viimeiset hetket jäällä? No totta kai se oli hienoa, että sai tommosiin peleihin vastuuta ja pääsi siellä loppuun pelaamaan ja hienoa se oli just tommosiin ratkaisupeleihin ja jännä äärelle, että no finaalis nyt taisi kolahtaa omiin, mutta eipä sillä nyt niin väliä ollut. Kuinka kokonaisuutena, jos puhutaan nimenomaan sinun kannalta kisoista, niin kuinka meni? No ihan positiivinen maku jäi, että pelasin sitä yksinkertaista puolustavaa roolia ja ainoa ehkä mikä on vähän, niin alivoima meillä ei oikeastaan toiminut, mutta siellä on kuitenkin ihan maailman kärkipelaajia tai sille taitavia pelaajia, niin kyllä ne nyt laittaa aika kovalla prosentilla sisään paikoista. Että muuten ihan hyvät. Kuinka monta päivää ja yötä meni juhliessa? No siinä taisi 2 päivää mennä aika railakkaasti, mutta nyt ei enää kauheana kerkeä, on aika kova tahti tässä peleissä. Milloin liityit taas Kalpan joukkueen mukaan? No heti silloin perjantaina tulin tuonne Turkuun, että meillä oli siellä sitten Tepsiä vastaan ja sitten lauantaina oli tuo IFK-peli. Että heti Helsingistä, en käynyt vielä niin kuin välissä Kuopiossa. Jos mietit TPS IFK-otteluita ja vastaavasti MM-kisoja, kuinka vertailisit noita pelejä? No on se vähän erilaista, että se on vähän enemmän tuolla junnukisoissa tuommoista päästä päähän ja mennään kovaa, että voisi jopa sanoa, että siellä on vähän kovempi tempo niissä peleissä, mutta liigassa on taas silleen vähän järkevämpää ja enemmän trappia ja semmoista. Oliko se enemmän fyysisesti vai henkisesti isoin haaste noinkin nopeasti palata liigaan noin ison voiton jälkeen? No vähän varmaan kumpaakin, että kuitenkin siinä oli kova pelitahti, että 7 peliä aika nopeasti ja totta kai se nyt vähän henkisestikin piti vähän ladata siihen, että miten tuonne tyhjään Turkuhalliin lähtee pelaamaan, mutta ihan hyvin mun mielestä sain kuitenkin ladattua ja onhan se aina hauskaa pelata, että sen takia sitä tehdään, että tää on niin kivaa. Aikanaan Kimmo Timonen nostettiin liigaan Juha Tuohimaan vierelle ja sinä olet saanut pelata toisen kokeneen pelaajan Mikko Jokelan vierellä. Minkälaista siinä on ollut pelata ja oppia? No totta kai tuo Jokela on tosi kokenut ja antaa koko ajan neuvoa ja näyttää esimerkille, että miten sitä pitää pelata, niin siinä on hyvä oppia ja pelata vieressä. Minkälainen vastustaja tulee olemaan keskiviikkona Saipa? No varmasti aika kova peli tulee, että nehän voitti nyt tuossa viime viikolla aika kovilla luvuilla tuo KK, että varmaan aika hurmas päällä siellä, mutta kun saadaan noin maalihanat auki, niin mä uskon, että aika hyvä tulee. Asiantuntija Halli Aska, sinun esiintymiset YouTubessa ovat saaneet jo yli 10 000 katsojaa. Kuinka tämä julkisuus on vaikuttanut sinun jokapäiväiseen elämään? No kyllä minusta tuntuu, että ei tämä taida minun vartalolle sopia.